Oskari Wikström, mitä sanot tänään pelistä? No, mitäpä tuosta nyt sanoa. Ei saatu omaa peliä kulkea. Tehtiin vähän itselle hommat vaikeaksi. Otettiin vähän turha punainen siihen alkuun ja pakka meni aivan sekaisin. Eikä vaan valitettavasti saatu omaa peliä enää kulkemaan sen jälkeen. Niin mitäpä tuohon sanoa. Huono peli meiltä. Oltiin huonompi joukkue tänään. No siinä tosiaan sä tulit puolen tunnin pelin jälkeen kentälle, kun Viitalan Lassi otti punaisen kortin. Minkälainen paikka oli tulla noin kylmin tää peli? No, nuo veskarilla aina vaikeita paikkoja. Että, ilman lämpöä vähän myöhässä paikalle ja sitten niin, no mitäpä tuohon sanoa, se on silti oli olosuhteet mitkä tahansa, niin pitäisi pystyä suorittamaan, mutta tänään ei vaan saanut konetta käyntiin itsekään, ei sitten millään. Oliko noista 3 maalista jokin sun mielestä otettavissa vai oliko vaan sillä että kaveri teki paikoista hyvin maalit? Ensimmäinen oli mulla otettavissa, se meni aivan liian helposti. Se oli vähän ehkä semmoista alkujäykkyyttä ja kohmeutta siinä itsellä, mutta seuraavatkin 2 maalia niin olisi voinut torjua. Siinä kävi vähän huono sekä toisessa maalissa, että sijoitui vähän väärin ja poika käytti sen hyödyksi vähän turhankin hyvin. Ja 3. maali, niin jos ei rajaheitot mene perille, niin näin voi käydä. No sä nyt aika lailla ruoskit itseäsi ja vähän joukkuettakin ja heität tuhkaa päälle. Oliko tää sitten paha pettymystä Sisu ei tänään kaatunut? No, tärkeät pisteet menetettiin ja oltaisiin pystytty parempaa, paljon parempaa. Mutta tää on futista ja joskus se ei kulje, niin sitten kun ei kulje, niin ei kulje. Tästä on suunta vaan ylöspäin meillä. No mites kun vähän siipi maassa ja nyt on 3 tappiota putkeen, niin milläs käännetään kurssi? Ei ainakaan varmaan sillä parane, että jos liikaa märehditään, mutta varmaan jotain pitää parantaa. Ei, märehtimään ei saa tietenkään jäädä. Että oli meillä hyviäkin juttuja tässä pelissä ja pitää ottaa nyt ne kaikki positiiviset asiat ja unohtaa nämä kaikki negatiiviset 3 tappiota ja huono peli tässä näin. Niin pitää unohtaa ja keskittyä niihin positiivisiin, alkaa vaan parantaa niitä negatiivisia. Niin kyllä me täältä noustaan, ei ole mitään hätiä mitään.